valmiina pelaamaan Brainwarpia. Valitse peli. Peli 1. Värit. Valitse pelaajien lukumäärä. 6 pelaajaa. Peli 1. Kierros 1. Keltainen aloittaa. Pelaaja 1. Seuraa komentoja, jos et pysy mukana, tiput pelistä. Valkoinen. Pelaaja 1. Sait 0 pistettä kierroksella. Pelaaja 2. Sinun vuoro. Keltainen aloittaa. Pelaaja 2. Seuraa komentoja. Punainen. Keltainen. Punainen. Pelaaja 2. Sait 2 pistettä kierroksella. Pelaaja 3. Sinun vuoro. Liila aloittaa. Yeah! Pelaaja 3. Seuraa komentoja. Valkoinen.